Moro! Nyt tehdään Maja esittely. Mikä tää oli 3, niin? Ei kun Majan esittely mukaan sä sanoit. Ei kun Maja. Niin Maja, siis. Maja 3. Maja 3. Tuossa taas Eero kerran jälleen. Tosta on puoli tuntia, kun me tehtiin viimeksi tää Maja esittelyvideo. Eiku Majan rakennusvideo. No niin. Me ollaan nyt täällä ja aika korkealla puuta. Niin, eli nyt tuolla on tämä, niin mennään nyt Eero tonne alas, niin nähdään kohta. Oh! Tonne. Ai! Mikä tippuu sitä tuolta? Mulla on mua. Okei, mä maan. Okei. Sitä sulla. Mun pitäis nyt tehdä joku juttu. Tää pitää tehdä tuossa. Elikkä. Mitä? Joo. Eero on siis siellä ja Mä yritän tipputtaa tuosta. nyt tuolla on toi vessa ja tuolla on tolleen. Se on ensi video. Moro!